kulkueisiin. Tänään myös SETA palkitsi valokuvaaja Elisabeth Olssonin kohutusta Ekko-homonäyttelystä. Pastori Miikka Heikinheimo sen sijaan sai kunniarotta-maininnan homokuoron esiintymisen kieltämisestä. Anteeksi. Tunsit sä Tommi Finlandin? Sitä se yrittää kuvata. Tunsit sä häntä henkilökohtaisesti? Tunsin joo. Joo, hänhän on loistava taiteilija ja loistava persoona. Ja sitten nämä kuteet, niin on tavallaan, mulla on sitten iltajuhlassa niin semmoinen San Franciscosta semmoinen liivi, jonka mä sain. Siinä on niiteillä moottoripyörän kuva ja sitten San Francisco täällä ja sitten niitillä on tässä mun etunimeni. Onko se Tompalta? Ei kun se on mä olin ensimmäinen suomalainen siellä San Franciscon nahkaklubilla. Älä! Ne antoi mulle lahjaksi, kun mä lähdin sieltä. Miltä tää tuntuu tää? On se jännä, kiva katsoa. Homokulkue. Mitä mieltä te olette homoudesta? Ehdottomasti ei. Ehdottomasti ei. Ei, musta ihan okei. Ei voi hyväksyä. Mä voin hyväksyä. No niin joo, näin se varmaan menee.